Tervetuloa kanavalle. Ollaan tässä miettimässä pikkusen urheilullisia asioita Petterin toivomuksessa. Tämmöistä mä itsekin kyllä ajattelin. Tervetuloa, Petteri Kallonen. Are you listening? Damn. Vihdoinkin ollaan minun osaamisalueella. Just joo. Okei. Okay. No, millaisilla fiiliksellä urheilun näkymät just tällä hetkellä? No siis urheilua tulee aina. Urheilua tulee aina. Onko se semmoista mielenkiintoista, mitä tykkää katsoa? Joo. Nuorten MM-kisat jääkiekossa tällä hetkellä. Sitten tietysti jalkapallon suurena ystävänä niin valioliigaa. Kattelen Englannin valioliigaa siis tosi, tosi paljon ennen kuin sitä tulee. Mutta siis kyllähän sitä urheilua nyt melkein aina tulee. Tänäänkin tulee mäkihyppy, jos joku Joo, haluaa. katsotko mäkihyppyä, vaikkei suomalaiset ole sillä tavalla pärjännytkään siellä nyt aikoina? Kyllä mä sitä seuraan, mutta en ehkä niin paljon, mutta jos sitä nyt sattuu tulla telkkarista, on kotona, niin juu. Joo, siellä on mäkihyppy on vielä niin kuin yleisillä kanavilla, mutta sitten tuo on mennyt Viaplaylle toi hiihto. Ja sitten se, mikä on, mä en tiedä mistä se näkyy, mutta toivon, että näkisi yhdistettyä, eli naisten yhdistettyä lähinnä enemmänkin, koska siellä on kova 16-vuotias suomalainen tyttö, joka on pärjännyt erittäin hyvin. Kyllä. Ja Ja mitä tulee jääkiekosta esimerkiksi sen verran, minkälaiset ajatukset jääkiekosta? Luuletko, että Suomi voisi jotenkin voittaa Ruotsi, jolla on huikea maaliero tällä hetkellä? Suomi on pelannut todella huonoa peliä. On, ja Vaikka aika nyt lailla se olisi Latvia vastaan kohtuullista. Latviahan muuten voitti sitten yllättäen Saksan, joka oli melkomoinen yllätys tässä välissä. Joo, mutta se Saksa-peli, niin se oli Suomen huonoutta eikä Saksan hyvyyttä mun mielestä. Se oli sitä jo. Mites pystyykö Suomi jatkamaan kolmannella sijalla? En tiedä. Mä en ole ihan varma, että se todennäköisesti Suomi tulee kolmanneksi joka tapauksessa, mutta se, että pääsee. Siinä vaiheessa menee varmaan niihin kaikkiin maalierojuttuihin just Ah, tämä niin sä homma. meidät, että se olisi sillä tavalla. Mä luulen, että se olisi tämmöinen. Joo, mäkään en tiedä varmaksi sitä. Mulla on semmoinen, kun ei ole mitään sanottu, että Suomen taival olisi päättynyt ja muuta. Tänään, jos tätä joku katsoo, niin se on siis sunnuntaina kello 15 alkaen, mutta en tiedä, saanko tätä siihen mennessä edes tulille. Jalkapallosta, niin sulla oli ihan hauska homma, että miten kysyt tuossa edellisessä videossa, että miten mulla jalkapalloon liittyy jotenkin omakohtaisia Niin, kokemuksia. ja ylipäätänsä mä pidän sitä vähän semmoisena, että Englanti, Britit on niin kuin semmoinen jalkapallon kotimaa. Mun mielestä siellä se on niin kuin osittain syntynyt, ja siellä on se fanikulttuuri ja se kulttuuri aika paljon elää jalkapalloa. Ja itsekin seuraan englantilaista jalkapalloa tosi kovin, niin mä muistan vaan, että sä oot joskus kertonut tarinan, että sä oot päässyt näkemään vähän henkilökohtaisesti, että millaista se kulttuuri ja se fanimeininki siellä on. Joo, mä voin lyhyesti kertoa siitä vaan, että olin nimenomaan Saksa, Britannia, eikö Saksa, Englanti, silloinkin taisi Englanti olla se oma maajoukkuensa, niin Englanti muistaakseni voitti maailmanmestaruuden silloin, niin mä kävelin Lontoon katuja silloin ja läksin sitten lautalla tuonne Ranskaa kohti, niin saksalaisten fanien, surullisten fanien seassa. Ja siellä kadulla mä tapasin yhden kaverin, eli kaveri oli kiivennyt puhelinpylvääseen, siis puiseen puhelinpylvääseen aika korkealle, ja huuteli sieltä mulle, että Manchester City or Manchester United, niin mä oon saattanut kertoakin sulle, mitä mä vastasin. Mä en muista. Mä vastasin, että Finland. Ja se kaveri, jos se olisi känniltään pystynyt, niin se olisi tullut ja nuijinut mut maan rakoon. Semmoista joukkuetta ja maata ei ole olemassa kuin Finland, joka pelaisi oikeasti jalkapalloa. Hän oli tosi suuttunut siitä asiasta. Se on oikeasti, siis se ei ole vitsi, kun sanotaan, että sä et voi mennä kaikkiin baareihin väärä paita päällä. Niin, Se varmaan ei joo. ole vitsi. Se ei ole vitsi oikeasti. Ne jakautuu siellä, se mitä mä Britanniasta mä oon muutaman kerran käynyt, ja silloin kerran mä olin sitten pitkään, siis mä olin Walesissa
monta kuukautta harjoittelijana ja sitten liftasin koko Britannian ja lopulta Euroopankin läpi takaisin, koska läksin kesken pois sieltä Holiday Campiltä, missä mä olin Pohjois-Walesissa. Mutta siis se jakautuminen sillä tavalla, kun mä yritin kysyä, mulla oli joku tuttava pääsemässä ripille ja mun piti etsiä rippikorttini. Mitään luterilaisia juttuja ei ollut, ja kun mä kaupasta kysyin, niin se kysyi, että protestantti vai katolinen. Ja kun mä vastasin, että luterilainen, niin sekin myyjä meinasi suuttuu mulle. Ja siis kaiken kaikkiaan tämä jako sillä lailla, niin kuin ne on niin kuin ylifanaattisia siellä näissä kaikissa asioissa, ja hyvin siis semmoisia perinteisiä sinällään ja niin poispäin. Se on kanssa jalkapallo, se on niin kuin esimerkiksi se on niin, kuin niin semmoinen, se jakauttaa tosi paljon ihmisiä siellä. Se on niin, ja sitten se on sisällä heissä itsessä, ja heidän pitää olla niin sanotusti jonkun kannattajia, ja se on ihan mummoista vaareihin, tai siis pikkulapsista mummoihin niin on. asti. Juu, se on niin kuin, se on, mä en ole ikinä ollut Englannissa tai Briteissä, mutta haluan joskus mennä. Joo, Lonto on ihan kiva paikka monellakin tapaa, ja en mä sitä sano, mä oon ollut myöskin siellä maaseudulla Englannissa, ja sitten siitä sinne kauemmaksi pois. Ei katsota, mulla olisi äsken kännykkä, niin mä kirosin tänne, toivottavasti se ei kuulunut. Ai soi, eikö siellä kuulu sellainen surahdus, kuuluu kyllä jossain vaiheessa, kuuluu sieltä, joo. Mitäs muuta urheilusta? Tartsi on tullut lähelle sydäntä, sekin on brittilaji mun mielestä, tai sieltä Joo, niin lähtöisin taitaa olla. Joo. Englannista. Ja me ollaan, odotan tässä innolla ehkä mahdollista uutta taulua tai kaappiakin sinne. Oho, kato, semmoinenkin voisi olla tarjolla jostain. Joo, Jotain lifta, semmoinen kuulemma olisi. okei, joo, katsotaan, jos semmoinen jostain löytyy jollakin tavalla. Joo. Miten oma jalkapallo tai lentopallo tai muuta, kerkeekö sä Nyt harrastaa? on ollut jalkapallo, enhän mä ole enää niin kuin mies muistiin niin kuin harrastanut joukkue sitä. Kyllä Entä se niin kuin kikkailua? joskus. Kikkailua? Ei. Silloin Ei kun mä oon sitäkään. tehnyt mun viimeisimmän videon, niin kaksi vuotta sitten viimeksi. Okei. Mä hei kannustaisin sulta, että tekisit jonkun uuden videon. Se Vähintäänkin sinne. vaatii niin paljon aikaa. Aja, Se vaatii niin, ja siis se vaatii, sä et ole varsinkaan, kyllä mä nyt aina osaan pomputella palloa, osaan mä ne perusjutut, mutta se on semmoinen asia, mihin mä panostan tosi paljon, että mä haluan niin kuin tehdä sitä hyvän, ja kaikki nämä pienet jutut, ja varsinkin talvi nyt, niin ei, että se on ehkä sitten kesällä joskus Niin, tulee edessä. sitä mä tarkoitinkin, että kesämmällä silloin, kun on maat kuivana ja noin poispäin ja vähän lämpimämpää ja muuta, mutta ei sen tarvitse niin huippujuttu olla. Sä voisit nähdä Ei se tämmöisiä, tarvitse huippujuttu olla, niin, mutta se, semmoisia että siinä pitää peruskikkailuja. olla jotain erilaista koko ajan. Joo. Niin, tai sitten nyt, kun sä oot niin kauan ollut, niin sä voisit ihan vaan sitä, että sä pompotat polvella ja toiselle polvelle ja pään Niin, päälle ja niskaan ja juu. takaisin, ihan tämmöisiä. Joo, se tulee kesällä luultavasti olemaan Ja aina aihe. varsinkin, kun sulla on kuitenkin, siis se on semmoinen niin, että monet tykkää siitä ja sen ei, älä ota liian suurta niin kuin semmoista haastetta itsellesi, älä tee siitä niin kuin, mä luulen, että sulla on nyt niin paljon kannattajia, tai siis noita tilaajia enemmän noissa, ja sit voit tehdä vaikka pystyvideo TikTokkiin myöskin. Kyllä, mä oon sitä oikeasti miettinyt, että TikTokki mä tein jonkun semmoisen temppuilun, pystyvideotemppuilun jossain vaiheessa aivan Joo. varmasti. Siellä tuli muuten tänään TikTokissa oli 13 000 seuraajaa täyteen. Oho, no niin, Joo. sillä lailla. Mulla taas YouTubessa Lähenee. on joku 1350 ja nyt Social Blade ennustaa mulle, että maaliskuun kieppeillä saattaisi 1500 tilaajaa mennä täyteen. Tunnistatko sä muuten, Esko, jalkapallon logoja, tiimien logoja Englannista En mitenkään? yhtään. Tämä on Okei. esimerkiksi West Ham, mikä on niin kuin lontolainen seura. Miten tiedätkö sä tämän, mikä Mill jotakin, mikä sen entisen ulkoministerin, eli tämän perussuomalaisten Timo Soinin, niin mikä silloin joku erikoisjoukkue, semmoinen, jota se on aina kannustanut, nyt en muista ollenkaan. Joku millä alkava vai? Niin, muistaakseni.
Onko se jostain Englannista? On. Onko se Millwall? Voi se olla semmoinenkin. Täytyy sanoa, että aina mä kuulen sen ja mä tiedän, että nyt se on se joukkue, mutta se ei ole siis mikään kärkijoukkue. Ei, Millwall on ainakin semmoinen joukkue, mikä pelaa niin kuin valioliigaa sarjatasolla niin kuin alempana. Okei, juu. Joo, se Joo. saattaa hyvinkin olla joku semmoinen, että se ei olisi. Mä voisin tuohon pistää, että mitä Timo Soini Kyllä ja... itse asiassa, olisi kyllä jännä, jos se, no mutta sitten taas. Mä kirjoitan tänne Timo Soini ja jalkapallo, niin löytyykö suoraan Joo. päävalmentaja suosikki siellä on. Ei ollut, niin kuin ei suoraan, ei tullut tuosta noin, en Joo. tiedä. Onko tuolla sitten olisiko urheilukohta, mutta ei ole näköjään semmoista urheilujuttuakaan laitettu tuonne Wikipediaan näköjään ollenkaan, että en Joo. tiedä, että kuka se olisi. Siihen tietysti, jos siihen kirjoittaisi englantilainen jalkapallo, niin ehkä sitten. Tiedätkö sä muuten Dartsin säännöt? Suunnilleen, mutta en mä nyt aikoihin sitä, en ole harrastanut sitä kyllä oikeastaan Joo, yhtään. se on kyllä Millwall, kiva liiga. se on Millwall, joo. Joo, ja tiedätkö mikä tässä on hauska? Millwall ja West Ham on pahimpia vihollisia ikinä. Oho. Mikä Joo. se Millwall sitten, missä se oli oikein? Se on niin kuin, ei se kaukana niin kuin Lontoosta, että se on niin kuin, Aa. miten se nyt, googletas Millwall, niin sen näkin mäkään nyt ihan tarkkaan muista, mutta ne on vähän semmoisia, niin kuin, että ne ei tule toimeen keskenään. Okei, joo. Annas tuosta haku, niin location, joo, jos tuosta kartasta suunnilleen pystyy katsomaan, niin, se on, tähän on niinku, se on lontoolainen, joo, East Kyllä. London, joo. Kyllä. Joo. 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 Kato, mä luulin, mä jotenkin, mä en tiedä mikä siinä on, että mä oon aina luullut, että se Timo Soinin joukkue on jossain siellä keskemmällä Englantia tai jopa joku muu kuin Englantia, että se olisi joku niin kuin Walesi tai Skotlanti tai tämmöinen, mutta mä oon vaan Haluan sanonut. lähettää Timo Soinille terveiset tässä kohtaa. Sä voit klipata tämän ja laittaa Twitteriä ja addaa Timo Soini erikseen tästä Okay. terveisestä klippi, että Timo Soini, jos joskus haluat rupea kannattamaan jalkapalloseuraa, niin siinä vaiheessa West Ham United on aika hyvä joukkue. Puhutaan Millwallista, joka on semmoinen räkä seura kuitenkin, niin mun mielestä se kannattaisi hylkää, tuu paremmaksi ihmiseksi, ota West Ham sydämeesi, kaikki menee hyvin. Hyvä. Minä teen tästä semmoisen oman Tee, koska TikTok-videon. mä en oikeasti sano sitä vitsinä, kun mä sanon, että West Ham ja Millwall ovat pahimmat. Ne fanit, jos ne törmäisi jossain, se... Huonosti kävisi. Se on, joo. Se on se englantilainen jalkapallo ja tämä kaikki englantilainen suhtautuminen. Se on vähän semmoinen, niin kuin ne olisi ihan tämmöisiä jalkapallohulikaanitasoa asti. Onko ne Mutta oikeasti? se on myös lähtenyt niin historiasta toi jo. Joo. Että niin kuin, Mutta siis onko ne oikeasti jalkapallofaneja, jalkapallon tykkääjiä vaan vai sitä, että ne pystyy rettelöimään oman joukkueen? se jakautuu. On olemassa jalkapallofaneja, niin kuin esimerkiksi minä, niin kuin tämmöiset, ketä käy katsomaan matseja, niin kuin tällä, mutta sitten on näitä ultras tai tällaisia, niin kuin, että ne tekee periaatteessa siitä semmoisen oman firman, että me kannatetaan nyt tota joukkuetta, mutta samalla me perustetaan pieni jengi ja me ollaan niin kuin, jokaisella jalkapallojoukkueella Englannissa on omat fani huligaanijenginsä. Ah, okei, joo, just Että se on joo. vähän niin kuin, Jotka vaan hulikat. ne on ne, ketkä aiheuttaa sitä tuhoa. Jotka hulikanisoi, se on semmoisia on, niitä muuallakin maailmassa on Ne näitä käyttää sitä jalkapalloa siinä vaan niin kuin, välineenä. se on tästä jakautumista. Niin, käyttää välineenä sitä jalkapalloa. Niin. Kyllä, joo.
Mutta oliko sulla vielä urheilun kanttilta sydämellä jotakin? Tuosta hiihtoa ei ihmeitä odoteta, mutta... Mihin sä ränkkäisit Suomen maailman tasolla laajalti urheilussa sijalle? Ihan niin kuin kaikki lajit mukaan lukien. Niin. Aika vaikea sanoa, kun nämä Suomen lajit on aika marginaalisia. Jääkiekkokin on melko marginaalinen laji ja jalkapallo. Pesäpallossa me ollaan varmaan aika hyvin. Missä? Pesäpallossa maailmanlaajuisesti. Pesäpallossa, joo. Ja jääpallossakin aika korkealla, Niin. paitsi että Venäjä on korkeammalla siinä, paitsi että ei pääse ottelemaan enää. Mä sanoin, että talviurheilussa me ollaan vahvoja. Talviurheilussa me ollaan vahvoilla, kyllä se on, pitää paikkansa. Toivottavasti seuraaviin talvikisoihin. Nythän on Pariisin olympiakisat nyt kesällä ja sinne on jo kymmenkunta suomalaista urheilijaa valittu ja toivottavasti venäläisiä ja valkovenäläisiä ei nähdä siellä juuri ollenkaan. Mikä oli sun mielipide silloin, kun Sotsissa pelattiin talviolympialaista ja silloinen urheiluministeri sammui baariin? Niin Joo, vasemmistolainen ministeri teki tämmöiset temput siellä. mitä ajatuksia se herätti sussa? Ei mulla se herättänyt niinkään, mutta se, miten se Sotsi rakennettiin, se oli aivan kammottava operaatio. Oma. Siellä Joo. pistettiin maan tasalle kaikkea, ihan kaikkea, ja se oli Putinin haave sellainen, ja sehän eli näiden jääkiekko- ja muiden poppoiden, pomojen kanssa siellä. Se niin kuin teki kaikenlaista hullua siellä, ihan niin kuin nuo arabimaatkin tekee, niin kuin ne kisoja laittaa, niin se oli ihan käsittämätön. Se oli sanoin kuvaamattoman sikamaista touhua, miten ne rakensi kaikki ne paikat. Joo, kyllä joo. Mutta en mä No, ei siitä, tarvitse. naureskelin enemmän tästä ministerin töppäilystä silloin. Arhimäen Arhinmäki, töppä. joo. Joo. Ketä muuten nykyään urheilupääministeri? Tai Mä urheiluministeri? tiedän sen, mutta en muista sitä, että sillä on pitkä titteli muistaakseni siitä, mutta en muista. Mä voin tähän pistää sen nimen ylös, mutta nyt ei tule mieleen. Ei ole sillä tavalla ollut näkyvissä eikä ole niin tapetilla. Kyllä, juuri näin. Jees, mutta tässä oli tämmöinen pläjäys näitä urheilujuttuja, niin pankaa kommenttia alle, ja jos olette jalkapalloharrastaja tai jääkiekkoharrastaja tai muuta tämmöistä, niin mitkä on teidän suosikkijoukkueita, joko Suomessa Niin. tai maailmalla? Kyllä, juuri näin. Kiitoksia paljon, ja palataan uusien videoiden pariin piakkoin. Moi! Morjes.